Lassella ei ole aavistustakaan, että se on 10 minuutin päästä tuolla ulkona lumihangessa ja ensimmäistä kertaa ulkona. Mitä mieltä Lasse on? Mitä? Eikö ole mitään mieltä? Lasse ei kommentoi. Joo. Pöpäle. Joo. Lasse. Laita päälle. Mennään ulos. No. Lasse on oikein reipas kissa. Valjaat sopii kuin rasvattu. Niin. Mennäänkö ulos? Mennäänkö? Miten? Oliko toi kyllä? Joo, mennään sitten. A few moments later. Lasse on oikein innoissaan. Eikö vaan? Kato Lasse, lunta. Lunta. Lasse. Lasse, lunta. Eikö se ookin kivaa? No, miten pitkälle pääsit? Hienoa. Hienoa, Lasse. Lasse ei kestänyt kauaa. Tuli nyt lämmittelee. Talon eteiseen. Lasse vihaa mua. Mennäänkö kotiin? Mennäänkö? Niin. Pitäisikö painaa nappulaa? No, mitäs Lasselle jäi päällimmäisenä mieleen? Aha. Onko lattia lämmin? Lasse, onko lattia lämmin? Ui, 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 ui. Oliko ihan kakkaa? Ei enää ulos. Ei. Ei.